Kiitos, arvoisa puhemies. Aluekehitys ja kohesiovarat ovat erittäin tärkeä osa EU-politiikkaa ja budjettia. Jopa kolmas osa varoistamme on suunnattu tähän tarkoitukseen. Ja on tietenkin tärkeää, että pystymme tukemaan syrjäisiä ja vähemmän kehittyneitä alueita ja näin edistämään myös niiden investointeja ja tulevaisuutta. Jatkossa, kun rahoitus on jonkin verran vähenemässä, olennaista on kuitenkin se, että mitkä painopisteet valitsemme tähän politiikkaan. Ja pidän erittäin hyvänä, että nyt kärjeksi on valittu nimenomaan innovaatiot, investoinnit puhtaaseen energiaan, kiertotalouteen, digitalisaation edistäminen sekä ennen kaikkea tietysti moderni, älykäs infrastruktuuri. Pidän hyvänä komission ehdotusta siitä, että 10 miljardia euroa kohesiovaroista suunnattaisiin verkkojen Eurooppa-hankkeeseen, millä voitaisiin nimenomaan tukea suuria rajat ylittäviä liikennehankkeita. Se on erittäin tärkeää Euroopan sisämarkkinoiden kehittymiseksi, se, että ihmiset voivat liikkua tavarat ja palvelut maasta toiseen. Tämä on kannatettava ja hyvä ehdotus, ja olen harmissani siitä, että aluekehitysvaliokunta on nyt pudottamassa tuota summaa. Erittäin hyvä ehdotus on myös se, että hallintoa ja byrokratiaa tästä ohjelmasta pyritään vähentämään, koska tiedämme, että se on iso este näiden rahoitushankkeiden tehokkaalle läpiviemiselle. Ja samoin pidän tärkeänä sitä, että pystymme edistämään asetusta siitä, että rahoitus jatkossa sidotaan oikeusvaltioperiaatteen noudattamiseen. Tälläkin hetkellä meillä on EU-jäsenmaita, jotka saavat erittäin merkittävästi aluekehitys- ja kohesiovaroja, mutta ne eivät noudata, eivätkä kunnioita enää oikeusvaltioperiaatetta. Tämä on erittäin huolestuttava kehitys, ja jatkossa pitää olla mahdollisuutena se, että näiltä mailta rahoitusta jäädytetään.